avauskokoonpanossa viimeisessä Liverpool-ottelussaan. Kannattajat ja KOP-katsomo tekivät kuitenkin vaihtopenkillä istuneelle Hyypiälle selväksi, kuka on päivän hahmo. Viime viikot Hyypiä ja hänen uransa on hehkutettu estoitta saarivaltiossa. Arvioiden mukaan suomalaistoppari jättää Liverpoolin taakseen seuralegendana, jonka nimi mainitaan samassa yhteydessä takavuosien Liverpool-ikonien kanssa. Hyypiän pitkäaikaisen toppariparin Jamie Carragherin mukaan suomalainen on parhaimpia ulkomaalaisia, joita maassa on nähty, ja kiistattomasti Liverpoolin toistaiseksi paras ulkomaalaishankinta. Hyypiän ura Liverpoolissa hakeekin vertaistaan. Tässä joitakin huikeita lukuja Liverpool-uran varrelta. Tämänpäiväinen ottelu Tottenhamia vastaan oli Hyypiälle 464. Liverpoolin paidassa. Suomalaistoppari teki 35 maalia seurassa. Debyyttikaudellaan 99 hän pelasi heti 42 ottelua. Hyypiä pelasi tammikuusta 2000 lokakuuhun 2001 peräti 87 perättäistä ottelua ilman varoituksia. Hän pelasi täydet minuutit 57 perättäisessä euroottelussa marraskuusta 2001 helmikuuhun 2006. Suomalaistoppari voitti kaikkiaan 10 pokaalia seurassa, UEFA Cupin vuonna 2001 ja Mestarien liigan 2005, yhteensä 107 Eurocup-ottelua Liverpoolissa. Käsittämättömän hienoja saavutuksia eurooppalaisessa jalkapalloilussa. Liverpoolin päävalmentaja Rafael Benitez tarjosi suomalaiselle jatkosopimusta, joka pelaamisen lisäksi olisi sisältänyt valmennustehtäviä. Valmentamisen aika tulee myöhemmin, Hyypiä sanoi. Tällä kaudella Hyypiä oli vain 12 kertaa avauskokoonpanossa liigapeleissä, mikä ei enää riittänyt, vaan edessä on seuran vaihto Bayer Leverkusenin Saksan Bundesligaan. Jossi Benayoun maali varmisti 3-1 loppunumerot Liverpoolille ja samalla sen, että Hyypiä päätti Liverpoolissa uransa voitokkaasti. Ajassa 83-55 yleisö sai haluamansa. Voikkaan jättiläinen juoksi viimeisen kerran kentälle Liverpoolin paidassa. Hyypiä väläytti lopussa vielä tavaramerkkiään, nousu maalille kulmatilanteessa ja maali oli lähellä. Suomalainen jätti ottelun jälkeen tunteikkaat jäähyväiset seuralleen. Vastaavanlaista suomalaista jalkapallotarinaa tuskin nähdään vähään aikaan. Kotimaassa Vaasan palloseura kukisti Rovaniemen palloseuran 2-1